Palaa se punainen. Joo. Emilian ja Kimmon räjätys. Hyvän uuden 2008 demonstraatio. Ei sitten. No niin. Siitä lähtee. Mitäkään tässä käy? Hyvin tähän asti on toiminut. Ei hitsi, täytyykö tulla sinne kaiken varalta. Jotta se kallion kirkko. Miksei mitään tapaa? Nyt palatakin. Palaa ihan roihina. Tuossa maassa. Ei huo, tää on yllättävän hyvää peliä. Tää on joku vesissä. Nyt lähti taas. Sädettä, kun tätä palaa vielä. Mitäkö niitä? Vielä palaa jotain. Vieläkö lähtee? Vielä palaako sädetti, kun palaa vielä saat. Me sädetti kun ajoitu, se ei oikein toiminut. Se olisi tahtia menee vasta sytytyslanka tossa noin. Kun raketit on mennyt ajaat sitten ainakin osaa. Ei näköjään kaikki saa. Ei! Ei vittu, se ampuu tänne! Noin vesuviikka. Pieniä, vittu ne tuli. Se oli 4 siinä. No ne varmaan tossa sopusta lähtee kaikki. Oli paha, hyvää, ainakin vähän aikaa. Sädetikko on vasta tossa menossa. Ja se lanka on sitä alun, kun tekee sen raketit mennyt ajat sitten. Ai. Ei vielä lähtee. Tää on niitä roomalaisia. Niin, tapaa roomalaisia. Pikkuroomalaisia.
Montako minuuttia pitää odottaa ennen kuin uskaltaa mennä katsomaan? Onko se kanuuna keskitys niinku... Onko tässä nyt kaikki amputtu vai? Ei oo kyllä kaikkea ei oo lähtenyt. Onko No, se kanuuna keskitys ollenkaan? en oo varma, ei välttämättä, se on aika loppuvaihe. Se sedetikki on palannut. Parin kupillisen jälkeen tarkistamme tilanteen.